No niin, tervetuloa ja hyvää päivää. Olen Sonja Strömberg, TE-asiakaspalvelukeskuksen viestintäasiantuntija ja vastaan tästä yrittäjän talousavun viestinnästä. Tervetuloa siis tähän webinaariin. Tilaisuus tallennetaan ja materiaalit toimitetaan ilmoittautuneelle tilaisuuden jälkeen. Tänään meillä on aiheena yrityksen poistaminen kaupparekisteristä. Ja vieraana on Mika Paasikallio PRH:sta, joka katsoo asiaa PRH:n näkökulmasta. Ja saatiin mukaan sitten Suomen yrittäjistä Tiina Toivonen, joka kertoo sitten vähän sitä muuta ja yrittäjien näkökulmaa aiheeseen. Sitä ennen ihan pari pientä ajankohtaista asiaa yrittäjän talousapuun liittyen. Ja niin kuin tiedätte, niin yrittäjän talousapu on siis tämmöinen valtakunnallinen neuvontapalvelu ja neuvontaa saa arkisin puhelimitse tuolta tuosta näkyvästä numerosta, myös torstaisin ruotsiksi ja arkipäivisin myös englanniksi. Tuolta yrittäjän talousapu.fi:stä löytyy lisätietoa. Puhelinpalvelun lisäksi on tämmöinen alueellinen tukiverkosto, johon sitten ohjataan tuolta puhelinneuvonnasta tarvittaessa. Tästä alueellisesta tukipalvelusta löytyy lisätietoa ja ketä näitä sitten hoitaa, niin tuolta yrittäjän talousapu.fi:stä ja sieltä ota yhteyttä osiosta. Sonja, esitys Joo. Ei näy tänne ainakaan. Pahoittelut. No niin, hyvä kun huomasit. Laitetaan tuolta uusiksi. No niin, nyt pitäisi vähän paremmin näkyä. Jees, kiitos Jari. Joo, tosiaan yrittäjän talousapu.fi:stä löytyy sitten lisätietoa. Ja taustaorganisaationa ohjaus tulee TEMistä ja vastuuorganisaationa on TE-asiakaspalvelukeskus. Ja muutamia keskeisiä yhteistyökumppaneita tässä mainittakoon. Suomen yrittäjät, aluejärjestöineen, seudulliset kehitysyhtiöt, yrityskummit ja kuntien elinkeinotoimet. Ja tätä yrittäjän talousapua kehitetään osana EU:n laajuista ja hiukan isompaakin nykyään Early Warning-verkostoa. Ja lupasin kertoa muutaman ajankohtaisen asian, niin lokakuun uutiskirje on ilmestynyt joku aika sitten. Siihen löytyy linkki näissä materiaaleissa, jos sitä ette ole vielä tilanneet. Ja sitten järjestetään tällainen sidosryhmätilaisuus 19. marraskuuta Helsingin Pasilassa. Ja näytän tuossa hetken päästä siitä vähän ohjelmaa, mutta laitan siihen tuon ohjelmaan ja ilmoittautumiseen linkin myöskin tuohon keskusteluun. Jos se kiinnostaa, niin olette kyllä tervetulleita mukaan sinne. Seuraava webinaari marraskuussa, siellä aiheena TE24-uudistus, joka tässä lähenee vuodenvaihteessa ja sen vaikutukset yrityksiin ja kuntien elinkeinopalveluihin. Ja muistakaa seurata yrittäjän talousapua somessa, eli eri kanavissa löytyy yrittäjän talousapu nimellä. Facebookista, X-palvelusta, Instagramista ja LinkedInistä, niin saadaan tietoa palvelusta eteenpäin. Tuossa nyt hiukan näkyy foorumin ohjelmaa ja saatte tosiaan nämä materiaalit, niin siinäkin se löytyy ja laitan tosiaan linkkiä tuohon chattiin, niin pääsette katsoa sitä lähemmin myöskin. Eli 19. marraskuuta Helsingin Pasilassa pidetään ja todella mielenkiintoinen tilaisuus tulossa. Tervetuloa sinne siis. Ja tuttuun tapaan yrittäjän talousapuun liittyen voitte olla yhteydessä minuun tai sitten kehityspäällikkö Jari Leskiseen. Ja tässä näkyy sitten vielä yhteystiedot. Mennään sitten päivän aiheeseen. Olisiko Mika siellä valmiina? Laitaks vielä mikin päälle? Just, jep. Joo, sanoin, että näkyykö kaikille, pistin esityksen. Hyvää iltapäivää kaikille. Munkin puolestani mä oon Mika Paasikallio, patentti- ja rekisterihallituksesta, yrityksestä yhteisöt tulosalueelta ja toimin oikeudellisessa yksikössä neuvontalakimiehenä. Ja nyt sitten tänään aiheena on varmasti monelle todella tärkeä aihe, yrityksen poistaminen kaupparekisteristä. Ja pidemmittä puhetta käydään suoraan asiaan. Eli Laitatko Mika vielä esitysmoodiin tuon?
esityksiä, niin näkyy vähän paremmin. Yes, joo, kiitos. Hyvä. Eli tuota, ensimmäisenä aiheena on tämä, että mistä syystä PRH voi poistaa yrityksen kaupparekisteristä. Ja olen kerännyt tähän nyt sitten tuon, otan vielä tuon tuosta pois, jos se näkyy. Joo, eli olen ottanut tähän tuon osakeyhtiölain sääntelyn. Vastaava sääntelyhän on myöskin osuuskuntalaissa. Eli osakeyhtiölaki, osuuskuntalaki, melko samanlaisia. Samanlainen lain systematiikka niissä suurin piirtein on. Ja tuota, osakeyhtiölain 24 pykälässä säädetään sitten siitä, milloin yritys poistetaan. Ja tuota, tässä on tarkoituksella, koska kysymyksen asettelu oli niin, että mistä syystä PRH voi poistaa yrityksen kaupparekisteristä, mutta itse asiassa se on oikeastaan niin, että et mistä syystä PRH poistaa yrityksen kaupparekisteristä, koska käytännössä on niin, että jos ne laissa säädetyt edellytykset täyttyy, niin PRH:lla ei ole itsenäistä tulkintavaltaa siinä, että poistetaanko vai eikö poisteta, vaan silloin yritys on määrättävä joko selvitystilaan tai sitten poistettava rekisteristä. Ja tuota, tämä on varmasti tuttua, mutta kerrataan nämä. Eli kun yhtiöllä ei ole rekisteriin merkittyä toimikelpoista hallitusta, no käytännössä kuitenkin PRH on lähtenyt siitä, että jos hallitus puuttuu kokonaan, niin yritys poistetaan rekisteristä. Toimikelpoinen on määritelmänä vähän vaikeampi, jos ajatellaan niin, että hallitukseen kuuluu 7 jäsentä ja siellä on vain 2, niin eihän se ole enää toimikelpoinen. Mut silloin tullaan semmoiseen tulkinnanvaraisuuteen, että milloin se on toimikelpoinen, milloin sitä lain mukaan tullut täydentää sitä hallitusta, että se olisi toimikelpoinen. Laissa on erilaisia säännöksiä siitä, että milloin hallituksen jäsenöstä täytyy sitten täydentää. No sitten toisena kohtana on se, että yhtiöllä ei ole rekisteriin merkittyä elinkeinotoimintalain 6 pykälässä tarkoitettua edustajaa. Tämä käytännössä on nyt sitten säännös, jota ei ainakaan minun tietääkseni ole kertaakaan sovellettu, koska itse asiassa nythän on niin, että siellähän ei tarvitse olla tätä elinkeinon toimintalain 6 pykälässä tarkoitettua edustajaa, jos siellä on toimikelpoinen hallitus. Ja toimikelpoinen hallitus tarkoittaa sitten tässä tapauksessa sitä, että yhdelläkin jäsenellä on asuinpaikka etäalueeseen kuuluvassa valtiossa. Itse asiassa yksi poikkeus tässä voisi olla, ja olisi se, että ainoa etäalueella, tai no korjaan, Sveitsihän ei ole Euroopan talousalueeseen kuuluva valtio, ja jos olisi sitten hallituksen jäsen Sveitsissä pysyvästi ja olisi saanut PRH:lta luvan toimia hallituksessa, koska näinhän meillä on käytäntö, että Sveitsissä ja sitten USA:ssa pysyvästi asuva saa luvan toimia, niin silloinhan itse asiassa tarkalleen ottaen ei ole elinkeinotoimintalain 6 pykälässä tarkoitettua edustajaa, jos niin, että sinne ei ole valittu edustajaa, mutta että tämä on nyt sitten semmoinen, sanoisiko, tilanne, en tiedä tuleeko näitä koskaan, mutta että käytännössä näiden perusteella ei ole myöskään poistettu yrityksiä rekisteristä, ainakaan minun tietojeni mukaan. No sitten on tuo, että yhtiö ei ole ilmoittanut tilinpäätösasiakirjaa rekisteröitäväksi vuoden kuluessa tilikauden päättymisestä, tai sitten yhtiö on asetettu konkurssi, joka on rajoitunut varojen puutteeseen. Hyvä, nämä ovat ne syyt ja vastaavat sitten myöskin osuuskuntalain puolella. No sitten se, mikä tässä on merkittävää, on se, että voimassa oleva lainsäädäntö ei sisällä säännöksiä siitä, että PRH voisi palauttaa rekisteriin yrityksen. Eli käytännössä se on niin, että kun se on poistettu tämän äskeisen osakeyhtiölain tai sitten osuuskuntalain säännösten perusteella, niin ei ole enää mahdollisuutta palauttaa yritystä rekisteriin. No, nyt varmaan monella herää kysymys siitä, että miksi PRH on palauttanut sitten ennen vuotta 2023 ilmoitusvelvollisia, jotka ovat koranneet rekisteristä poistamisen perusteena ole laiminlyönnin, eli tässä tapauksessa sitten sen, että on puuttunut tilinpäätös tai on puuttunut hallitus kokonaan. Tämä johtuu siitä, että vuonna 2023, eli viime vuonna 1. kesäkuuta, tuli voimaan uusi kaupparekisterilaki, ja vanhan kumotun kaupparekisterilain voimassaoloaikana oli epäselvää siitä,
että mihin valitetaan ja onko valitusoikeutta siitä, että yritys on poistettu rekisteristä. Muun muassa apulaisoikeusasiamies on kiinnittänyt tähän huomiota. Ja nyt sitten tässä uudistetussa kaupparekisterilaissa säännös on hieman selkeämpi. Toinen on sitten se, että uudessa kaupparekisterilaissa on myöskin sitten täsmennetty sääntelyä rekisteriviranomaisen tiedottamiseen tai tiedonantoon liittyen, että miten se annetaan tiedoksi sitten eri päätökset. Ja tästä johtuen sitten niin ennen 23 vuotta niin tulkittiin hallintolain säännöstä niin, että otettiin sieltä se virheen korjaamista koskeva säännöstö ja katsottiin, että sen perusteella voidaan sitten palauttaa. Mutta nyt sitten tosiaan, kun kaupparekisterilaki sisältää sitten, voisiko sanoa, täydemmät säännökset siitä, että miten valittaminen tapahtuu, se päätöksestä valittaminen, ja toisaalta sitten taas, että siellä on säädetty myöskin siitä, että kaikki rekisteriviranomaisen antamat päätökset ja muutkin asiat voidaan ilmoittaa tavallisena tiedoksi antona, niin tämä on ollut yksi syy siihen. No sitten on joku aika sitten tullut lausunnolle luonnos hallituksen esitykseksi eduskunnalle laiksi kaupparekisterilain muuttamisesta. Olen alleviivannut tuossa sen luonnoksen, että kaikki mitä nyt tässä puhun, niin perustuu siihen luonnokseen hallituksen esitykseksi. Se, että toteutuuko se nyt esitetyllä tavalla, niin se jää toki sitten eduskunnan päätettäväksi ja toisaalta ministeriö, joka valmistelee lakiesitystä, että tuleeko siihen muutoksia vai eikö tule. Mutta lopullinen päätäntävalta on toki sitten eduskunnalla niin kuin kaikessa lainsäädännössä, että tulevatko voimaan ja milloin sitten tulevat. Mutta että todella siellä nyt sitten on esitetty säännöstä siitä, että jos sitten on poistettu rekisteristä mainituilla säännöksillä, eli nämä, mitkä äsken mainitsin, niin sitten voitaisiin hakea palauttamista kaupparekisteriin. Ja toinen sitten se, että voitaisiin hakea sen selvitystilan määräämisen kumoamista, selvitystilan määräämistä koskevan päätöksen kumoamista. Ja säännöstä todella sovellettaisiin sitten sellaiseen, joka on määrätty selvitystilaan tai poistettu kaupparekisteristä sen laiminlyötyä kaupparekisteriin liittyvän ilmoitusvelvollisuuden. Ilmoitusvelvollisen olisi haettava nyt tämän esityksen mukaan sitten selvitystilan lopettamista tai palauttamista kaupparekisteriin määräajassa, joka sitten PRH tekee siitä päätökseen. Ja selvitystilan lopettamiselle tai rekisterin palauttamiselle edellytykset ovat seuraavat. Ilmoitusvelvollinen korjaa selvitystilan määräämisen tai rekisteristä poistamisen perusteena olleen laiminlyönnin sekä rekisteritiedoissa olevat muut virheet ja puutteet. Eli tarkoitus on sitten se, että ne rekisteritiedot ovat oikeat kaikilta osin. Ja sitten se, että rekisteriviranomaisen ilmoitusvelvolliselle määräämät lainvoimaiset maksut on suoritettu, koskee ainakin sitä tilannetta, että olisi määrätty laiminlyöntimaksu, sanktiomaksu, eli uusi kaupparekisterilaki sisältää kaksi tämmöistä sanktiomaksua, tilinpäätöksen puuttuminen tai sitten tietojen korjaamista koskeva laiminlyönti. Ja nythän näitä vielä ei ole ollut, koska se laki tulee voimaan vasta ensi vuoden tammikuussa, mutta että jos nyt sitten lähdetään siitä, että ensi vuodessa ollaan ja olisi yritykselle määrätty tämmöinen laiminlyöntimaksu, niin se pitää olla maksettu ennen kuin voidaan palauttaa rekisteriin. Sitten myöskin se, että ilmoitusvelvollinen ei ole purkautunut, eikä sen omaisuutta tai sen omaisuutta ei ole jaettu, eli nyt sitten tilannehan voi olla se, että on haettu tämmöistä jälkiselvitystilaa tai selvitystilaa määräämistä tarkemmin sanoen tässä kohtaa, ja sitten olisi jaettu omaisuutta sitten sen perusteella. Ja sitten selvitystilan lopettamiselle tai ilmoitusvelvollisen rekisterin palauttamiselle ei ole muutakaan lainsäädännöstä johtuvaa estettä. Tässä tarkoitetaan ainakin sitä, että nythän tässä on pieni mahdollisuus, että voisi käydä niin, että kun yritys on poistettu kaupparekisteristä,
silloinhan myöskin tämä toiminimi suoja on hävinnyt, ja jos sitten huono tuuri käy, niin joku muu, kuka perustaa yritystä, olisikin sitten ehdottanut samaa nimeä ja ottanut sen käyttöönsä, niin sitten tässä tapauksessa siinä rekisterin palauttamisessa pitää ilmoittaa joku muu toiminimi, mikä rekisteröidään, koska ilman toiminimeä yritystä ei voida palauttaa rekisteriin. Hakemus on tehtävä vuoden kuluessa selvitystilan määräämistä tai rekisteristä poistamista koskevasta päätöksestä. Ja hyvä huomioida se, että ehdotettu menettely koskee vain niitä PRH-päätöksiä, jotka on tehty ennen 1.1.23. No, sitten tässä on todettava kuitenkin se, että ennen tätä ajankohtaa PRH on katsonut ja verkkosivulla on kertonutkin, että yritys voidaan palauttaa rekisteriin sen vanhan toimintamallin perusteella, eli että ne tilinpäätökset toimitetaan. Eli tähän ei tavallaan jää semmoista, nyt sitten jollekin tulee mieleen, että tähän jää joku tämmöinen aika jana, jona se ei toimi, niin ei kuitenkaan käytännössä näin. Jos sitten ilmoitusvelvollinen on rekisteristä poistamisen lisäksi määrätty selvitystila, niin se määräaika lasketaan nimenomaan sitä rekisteristä poistamista koskevasta päätöksestä. Käytännössä tarkoittaa sitä, että yritys poistetaan nyt rekisteristä ja sitten sanotaanko vaikka nyt sitten niin, että kävisi niin, että se vuoden määräaika on kulunut umpeen ja sitten ajateltaisiin niin, että haetaan sitä selvitystilan määräämistä, jolloin alkaisi kulumaan uusi määräaika, niin ei näin vaan se määräaika lasketaan todella siitä ensimmäisestä päätöksestä, eli sitä rekisteristä poistamista koskevasta päätöksestä. No sitten siinä on tämmöinen myöskin rajoitus, eli yhden kerran 10 vuoden aikana voi käyttää tätä mahdollista uutta säännöstä hyväkseen niin, että saa palautettua. Eli ei ole tarkoitettu niin, että joka toinen vuosi sitten voisi hakea sitä palauttamista, jos yritys olisi poistettu, olisi käynyt niin huono tuuri, että olisi unohtunut se tilinpäätös toimittaa, niin sitten se on vain kerran käytännössä 10 vuodessa käytettävissä. No sitten tässä on tietysti saattaa herätä kysymys siitä, että jos sitten myöhemmin lainvoimaisella päätöksellä todettaisiinkin, että se PRH-päätös on ollut virheellinen, niin miten käy sen käsittelymaksun? No, käsittelymaksu palautetaan, jos sitten niin, että olisikin todettu, että se PRH-päätös on ollut virheellinen. Mutta sitten tässä on huomioitava se, että ellei päätöksen ole katsottu johtuvaneen muusta ilmoitusvelvollisen laiminlyönnistä, tyypillinen kysymys voisi olla, nyt tapahtui jotain, hetkinen, painoin varmaan tai väärää, mutta mennään takaisin tuohon. Eli voisi olla kysymys siitä, siis tämä viimeinen virke ensimmäisessä pallukassa, ellei päätöksen ole katsottu vai johtuneen muussa ilmoitusvelvollisen laiminlyönnistä. Eli sellainen tilanne se, että tämän vuoden aikana, kesän aikana on palautettu joitain yrityksiä rekisteriin, kun yritykset ovatkin olleet keskinäisiä kiinteistöosakeyhtiöitä, jota ei alun perinkään olisi pitänyt poistaa. Mutta sitten siinä on semmoinen, että uusi kaupparekisterilaki ja yritys- ja yhteisötietolaki yhdessä muodostaa kokonaisuuden siitä, että se keskinäisen kiinteistöosakeyhtiön yhtiön muoto olisi tullut ilmoittaa rekisteriin viimeistään 1.6.24 mennessä. Eli nyt sitten, jos tätä ei ole tehty, niin sitten se laiminlyönti on johtunut, tai on ollut laiminlyönti siitä, että sitä ei ole ilmoitettu, mistä sitten on voinut johtua tämä rekisteristä poistaminen, ja tässä tapauksessa käsittelymaksua ei sitten tämän lakiesityksen perusteella palautettaisi. No, otin tuohon viimeisen palleron vielä, mikä ei liity mitenkään tähän rekisteristä poistamiseen, mutta tässä samassa yhteydessä on sitten myöskin tarkistettu sitä, eli 26 vuoden tammikuun ensimmäisestä päivästä lähtien oli 23.6. kaupparekisterilain voimaantulosäännösten perusteella tullut voimaan myöskin sitten tämmöinen tietojen vuosittainen tarkistaminen, mutta sitä nyt sitten esitetään niin, että se tulisikin voimaan vasta tammikuussa 27. Tässä oikeastaan tämä minun esitykseni lyhykäisyydessään nyt jää aikaa sitten kysymyksille ja kommenteille.
kommenteille, kysykää ihmeessä, jos tuli jotain mieleen ja jos jotain muuta tähän asiaan liittyvää tuli, mikä nyt sitten juuri tästä tulee ilmi, niin kysykää ihmeessä, pyrin vastaamaan, jos en osaa vastaa, niin jos sitten vaikka kerätään sähköpostilla kysyjät, niin minä vastaan myöhemmin sähköpostilla, jos en osaa nyt vastata, mutta kiitos paljon ja nyt on aika kysymyksille. Kiitos tosi paljon, Mika. Marjo tuolla laittoi kommenttina ehdotuksena tuonne lakivalmisteluun. Eikö tuota nimisuojaa voida pitkittää näiden yritysten osalta, jotka on poistettu kaupparekisteristä tuon vuoden ajaksi, jona aikana mahdollinen hakemus palauttamiseksi on tehtävä? Tuo on erittäin hyvä kysymys ja erittäin hyvä kommentti. Siinä on se ongelma, että kun se poistetaan sieltä rekisteristä, niin sen jälkeen toiminimilain mukaanhan kaupparekisteriin merkitty yritys nauttii sitä toiminimilain tuomaa suojaa. Eli enää ei ole sitten tämmöistä, se vaatisi sitten varmaan toiminimilain säännöksen muuttamista. No, en osaa ottaa tuohon kantaa. Toki nyt sitten, kun lausuntopalvelu on siellä avoina tämän osalta, niin sinne kannattaa laittaa sitten näitä kommentteja, mitkä itse asiassa sitten kuuluu sinne työ- ja elinkeinoministeriöön, koska he valmistelevat tätä lakia, mutta kaikkihan on toki varmasti niin kuin mahdollista, mutta nyt tässä esityksessä sitä ei ole sillä tavalla esitetty säädettäväksi. Hyvä Joo, olisiko huomio. Muilla ollut kysymystä ja kommenttiin? No siellä tuli, että onko jotain aikarajaa selvitystilaan hakemiselle? Eli jos yhtiö on poistettu useita vuosia sitten kaupparekisteristä, voidaanko se kuitenkin edelleen hakea selvitystilaan? Joo, minusta sille ei ole mitään määräaikaa. Eli kun yhtiö on poistettu, ylipäätään sen yhtiön status, kun se on poistettu rekisteristä, niin se on hyvin, hyvin vaikea sanoa, mikä se niin kuin kokonaisuudessaan on, koska se oikeustilannehan ei ole sama rekisteristä poistetulla yrityksellä kuin että se on purkautunut selvitystilan kautta. Eli yrityshän ei ole silloin itse asiassa purkautunut, mutta minun nähdäkseni ei ole mitään aikamäärettä silloin sille, että kuinka kauan voidaan hakea tätä selvitystilan määräämistä. Eli minun vastaukseni on, että voi hakea vaikka olisi useampikin vuosi sitten yritys poistettu rekisteristä tällä perusteella, mistä nyt tässä puhutaan. Kiitos hyvästä kysymyksestä. Ja oliko siellä Mariannella puheenvuoropyyntö? Ole hyvä. Joo, kiitoksia. Mulla oli sellainen kysymys, pahoittelen, mulla jäi tästä esityksestä nyt iso osa väliin, kun tässä tuli asiakaspuhelu, mutta sellainen kysymys olisi ollut, kun luettelitte tässä näitä erilaisia syitä, että siitä rekisteristä voidaan poistaa, niin kun meille monesti tulee sellaisia asiakkaita, jotka ei haluaisi käydä sitä raskasta ja maksullista osakeyhtiön rekisteristä poistamisprosessia läpi, niin ensimmäinen kysymys kuuluu, että onko mahdollista, jos on tämmöinen niin sanotusti tyhjä pöytälaatikko, että pesä on tyhjennetty, mutta pitäisi vaan se kaupparekisteri saada pois, niin voiko sitten tällaisella hallituksen tavallaan irtisanomisilmoituksella tyhjentää siitä osakeyhtiöstä, ettei siihen jää hallitukseen enää ketään jäseniä, niin sillä tavallaan sitten päästä siitä rekisteristä irti? Periaatteessa näinhän voisi ajatella, koska se on yksi poistoperuste nimenomaan. Eli kyllä mä tiedän tapauksia, että yritys on ollut mielissään, on toimimaton yritys ja jopa muistan takavuosilta asiakaspuhelu, missä oli osakeyhtiö perintönä tullut ja sitten soittaja totesi, että eihän ole mitään tekoa yritykselle, että jos ei hän nyt mitään, niin pääseekö hän siitä eroon? No, niinhän se kyllä on, pääsee, mutta Se on vähän sanoisiko niin, että tämä on monesti kommentoitu, moni kokee yrittäjä sen, että se yrityksen selvitystilan menettely on haastava, se on kallis, se on pitkä. Ja sitten toki toivoisi, että jos niin kuin, tämä on se peruste, että löytyisi kuitenkin joku keino, koska tavallaan nyt sitten tulevaisuudessa se on vielä hankalampaa, kun
Me ei voida poistaa yritystä oikeastaan suoraan rekisteristä sen takia, että sieltä puuttuu hallitus tai ei ole toimittanut tilinpäätökset. Se on hyvin pitkä prosessi. Siinä on kuulutusmenettelyt ja muut. Ja nyt sitten ensi vuoden alusta lähtien lainsäädännössä on sitten se mahdollistettu, että ennen sitä poistamista pitäisi tämän hallinnon lievemmän keinon periaatteen mukaisesti eikä kehottaa korjaamaan näitä virheitä. Ja se johtaa sitten ainakin tämänhetkisen käsitykseni mukaan siihen, että yritystä kehotetaan laiminlyöntimaksun uhalla korjaamaan virheet, joka tarkoittaa sitä, että yritykselle jossain vaiheessa sitten, jos on passiivinen, niin lähtee maksu, päätös maksun määräämisestä, ja sitten se on aika pitkä tie, että toki sitten voi laskea, että joo, siitä tulee tämmöinen maksu, ja sitten se menee sinne ja tänne ja tonne ja näin, mutta jotenkin niin kuin vähän tuota yksinkertaistettu vastaus, että kyllä näin on, että jos sitten laiminlyö, on se sitten tilinpäätöksen toimittaminen tai hallituksen ilmoittaminen, niin kyllä siitä yrityksessä sitten pääsee eroon silläkin tavalla, mutta että toki sitten täytyy muistaa, että ne oikeusvaikutukset eivät ole samat kuin sillä, että se yritys on purettu. Ja sitten vielä hyvä huomioida sekin, mitä tässä kysymyksellä ei varmasti tarkoitettu eikä ajettu, mutta että ne velathan ei hävi yrityksestä, vaikka se sitten poistetaan rekisteristä. Mutta että joo, kyllä tuo on siinä mielessä hyvä kysy, niin kuin keskustelun avaus siitä, että se moni kokee sen hankalaksi sen selvitystilan menettelyn kautta poistamisen. Ja 2019 osakeyhtiölakia muutettiin niin, että yksityiseltä osakeyhtiöltä poistettiin vaatimus osakepääomasta. Ja joku on arvioinut, että sekin on saattanut vaikuttaa sitten siihen, että kun osakeyhtiö on helpommin ollut perustettavissa, niin sitten ehkä on saattanut tullakin se tilanne, että välttämättä sitten ei olekaan nähty sille toimintaedellytyksiä tai muuta, ja sitten haluttaisikin se purkaa, mutta että ei sen helpommin silti onnistu, vaikka ei siellä sitä osakepääomaa olekaan. Sama proseduuri. Toivottavasti osasin yhtään vastata kysymykseen, minkä esitit, vaikka vähän ehkä polveili. Juu, osasit kyllä, ja tämä seuraava kysymys olisi koskenut just näitä tilinpäätöksiä, koska niistä on eräiden juristien kanssa keskustellut, ja muutamat on juuri tehnyt näin, että on jättänyt sitten tilinpäätöstiedot toimittamatta, ja sitten ajastaan se kaupparekisteri sitten sieltä häviää, mutta tämä on ihan hyvä, pysytään me kuulolla, että jos siitä alkaa sitten jotain tällaisia ylimääräisiä maksuja tulemaan, niin osataan kertoa asiakkaille realistiset tilanteet. Kiitos. Joo, ja täällä kommenteissa pohditaan juuri samaa, että tulisiko Oyn hallittua purkua yksinkertaistaa. Nyt on edessä raskas selvitysmenettely. Muut yritysmuodot on paljon helpompi purkaa. Ja sitten myös kysytään, että eikö osakeyhtiön tilinpäätöksen toimittamiseen voisi varmistaa sakkomaksuilla eikä rekisteristä poistamisen uhalla. Tuo on hyvä huomio. Tuossa uudessa kaupparekisterilaissa nimenomaan niin kun tarkoitus on ollut se, että kun lakiin tulee tämmöinen, mä puhun sanktiomaksusta, joka tarkoittaa tässä tapauksessa tilinpäätöksen myöhästymismaksua, että sitten tätä laiminlyöntimaksua, niin kyllähän lainsäädännön tarkoitus siinä on ollut tämmöinen yleisestävyys, eli kun se on laissa säädetty, lainausmerkeissä ei siinä mistään rangaistuksesta sillä tavalla kysymys, mutta kuitenkin laiminlyöntimaksu niin on tämmöinen taloudellinen seuraus, että se johtaisi siihen, että ne toimitettaisiin ne tilinpäätökset sitten etukäteen, ettei tarvitse, tai ei etukäteen vaan ajallaan, ettei tarvitsisi edes niin kuin ryhtyä tämmöiseen laiminlyöntimaksuihin. Se ei missään tapauksessa ole se, mitä tavoitellaan, että tulisi valtiolle lisää rahaa siitä, että määrätään maksuja, vaan sen tarkoitus on puhtaasti se, että kun lainsäätäjä on katsonut, että tilinpäätös on niin tärkeä asiakirja, että jos ei sitä toimiteta, niin yhtiö voidaan poistaa rekisteristä. Ja tässä on pakko mainita se, että aikaisemmin osakeyhtiölakiinhan sisältyi säännös siitä, että kun toimitusjohtaja puuttuu, niin yhtiö poistetaan rekisteristä. Mutta sitten jossain vaiheessa lakia muutettiin, osakeyhtiölakia on muutettu niin, että siinä on ihan todettu, että
se enemmän aiheuttaa haittaa yritykselle itselleen kuin näille sidosryhmille. Eli sitä ei katsottu niin vakavaksi puutteeksi, että enää olisi katsottu tarpeeksi poistaa yritys. Ja nyt mä palaan siihen, että lainsäätäjä on katsonut sen tilinpäätöksen niin tärkeäksi, että jos se puuttuu, niin voidaan sitten ääritilanteessa poistaa. No nyt sitten se laiminlyöntimaksu on ehdottomasti se, mitä ensin niin kuin tullaan käyttämään. Eli jos ei sitten sekään sitten toimi, niin sitten vasta olisi mahdollista poistaa. Että kyllä kysyjä siinä on ihan niin kuin oikealla jäljellä siitä, että se ei koskaan ole ensisijainen keino poistaa. Ja mä kuitenkin siihen kiinnittäisin huomiota, että ennen kuin yritys poistetaan, kun on jouduttu niin ikävään tilanteeseen syystä tai toisesta, niin se on aika pitkä prosessi, että meillähän on tämmöinen ikään kuin kevyt muistutus siitä, että nyt pitäisi toimittaa tilinpäätös. Sitten me myöskin kehotetaan vielä, kaupparekisterimerkintöihin tulee tieto siitä, että nyt pitää tämän ja tämän ajan kuluessa tai sitten poistetaan. Siitä tulee viralliseen lehteen kuulutus. Se on hyvin monta niin kuin steppiä ennen poistamista, mutta niin kuin sanottu, käytäntö on monesti paljon monimutkaisempaa kuin sitten se teoriapuoli, että silti voi käydä näin, että syystä tai toisesta se jää toimittamatta ja sitten käy niin, että yritys tulee poistetuksi, että näinhän se nyt sitten tässä voimassa olevassa lainsäädännössä on, mutta että todella kuitenkin ehkä tässä haluaisin korostaa sitä, että laki on säädetty näin, että PRH:lla oikeastaan ei siinä ole sitten ikään kuin, kun ei ole ollut niitä säännöksiä tätä nyt esitettyä säännöstä aikaisemmin niin, että voitaisiin palauttaa rekisteriin hakemuksesta ja sitten todella kun siinä on se, että se laki on kirjoitettu viranomaista velvoittavaan muotoon, tulee poistaa. Et siellä ei ole tämmöistä, että voidaan poistaa tai näin. Et se on nimenomaan viranomaista velvoittava lainsäädäntö, että poistetaan, kun ne tietyt edellytykset täyttyy. Joo, kiitos paljon Mika näistä puheenvuoroista ja jää ihmeessä vielä seurailemaan ja laittakaa vaan tuonne kommenttiosioon, jos teillä tulee vielä jotain Mikalle asiaa ja mennään sitten tuohon Tiinan esitykseen. Laitatko Mika muuten tuon esityksen mulle mä vielä sähköpostillani? Yes. Joo, mä lähetän. Kiitos paljon. Kiitos ja ole hyvä Tiina. Kiitos Sonja ja oikein hyvää iltapäivää kaikille. Minä olen Tiina Toivonen Suomen yrittäjistä, toimin siellä lainsäädäntöasioiden päällikkönä ja olen toiminut aika pitkään, yli 15 vuotta, yrityslainsäädännön edunvalvontatehtävissä ja sitten myös tässä yrittäjän talousapuneuvottelukunnan puheenjohtajana ja toista kautta, että siitä olen kovin kiitollinen ja ylpeä. No Mika tuossa esittelikin hyvin kattavasti jo tätä kaupparekisterilain muutosta ja Sonja pyysi sitten minulta vähän näkemyksiä, että mitä yrittäjä nyt voi tässä tilanteessa tehdä, mitkä on niin kuin juridiset vaihtoehdot ja mikä on yrittäjäjärjestön ohjeet ja neuvot tässä. Mutta ennen kuin mennään siihen, niin aluksi voisin todeta tämän tilanteen, mikä ehkä eskaloitu pikkuhiljaa tuossa kevään ja kesän aikana, mutta oikeastaan sitten syksyllä meille oli tullut jo runsaasti yhteydenottoja meidän jäsenyrityksiltä ja nimenomaan toimivilta jäsenyrityksiltä, jotka oli sitten poistettu kaupparekisteristä. Toki siellä oli semmoisia syitä, että ei oltu vaan jostain syystä toimitettu tilinpäätöstietoja rekisteröitäväksi. Mutta sitten siellä oli myös tämmöisiä ihan inhimillisiä syitä ja hätää taustalla. Yrittäjä esimerkiksi jossain tapauksessa kertoi, että posti ei ollut saapunut hänelle, että hänellä ei ollut tietoa siitä, että tilinpäätöstietoja kaivataan ja poistomenettely sitten uhkaa, jos näin ei toimita. Muutama yrittäjä sanoi, että he olivat kyllä saaneet postia ja tiedon asiasta, mutta eivät ole käsittäneet, mitä oikeastaan niin kuin siinä kirjeessä se seuraamus heille on, jos he ei sitä tilinpäätöstietoja
toimita, eli siellä oli ollut sitten tämmöistä ehkä ymmärtämättömyyttä. No sitten oli muutamia tapauksia, joissa sitten harmillisesti tilitoimiston olisi pitänyt toimittaa nämä sovitusti yrityksen puolesta kaupparekisteriin, mutta syystä tai toisesta niin niitä ei oltu sitten ajallaan sinne toimitettu. Ja olipa yksi tai kaksi yhteydenottoa myös sellaisia, että yrittäjä ei ollut saanut sitten sitä tietoa, oli varmasti tullut kirjeet sinänsä perille ja yhteydenotot, mutta hän oli ollut tavoittamattomissa esimerkiksi ulkomailla. Sanotaan, että useita kymmeniä yhteydenottoja meille tosiaan on tullut yhteensä noin karkean arvion mukaan, ja tässä kaupparekisterilain uudistamista koskevassa hallituksen esitysluonnoksessakin on arvioitu, että kyse on niin kuin sadoista toimivista yrityksistä, jotka on nyt sitten lähtökohtaisesti tämän vuoden aikana kaupparekisteristä poistettu. No me tuossa kesälomakauden jälkeen sitten lähdettiin aktiivisesti sitten selvittämään, että mistä on kyse ja mitä tälle voisi tehdä, koska tilanne on hyvin kohtuuton. Mietitään tätä taloustilannetta, tarvitsemme jokaista yritystä, ja sitten jos tämmöinen inhimillisen virheen vuoksi tapahtuva yritystoiminnan päättyminen tapahtuu, niin se ei ole kyllä kenenkään eikä yhteiskunnan etuja. Täytyy sanoa, että PRH ja Mikan tiivin kanssa on kyllä keskusteluyhteydet ollut hyvin auki ja tavattiin siinä sitten heti, kun toivottiin yhteydenpitoa ja käytiin sitten asioita vähän läpi ja todettiin, että kyllä tämä on semmoinen asia, että tämä lakimuutosta nyt varmasti tässä tarvitsee. Ja silloin käännettiin katseet myös tuonne ministeriön, työ- ja elinkeinoministeriön suuntaan ja erityisesti sitten ministeri Satosen kabinettiin, jolle kuuluu tämä kaupparekisterilakikin. Ja siellä heti kyllä ymmärrettiin, että tilanne on vakava ja korjaustoimia pitää lähteä tekemään. Ja myös PRH sen ymmärsi. Ja on tosi ilosta, että nyt nämä poistot on toistaiseksi lakkautettu. Selvitellään nyt tätä lakimuutosta ja on erinomaista, että siis todella lyhyellä aikaikkunalla niin reagoitiin ja saatiin lakimuutos kirjatuksi ja lausunnolle. Että tämä on niin kuin ihan todella niin kuin hienoa ja nopeata rivakkaa toimintaa kyllä myös työ- ja elinkeinoministeriön osa. Kehut täytyy PRH lisäksi antaa myös sitten sinne. Mutta sitten näihin toimintavaihtoehtoihin, mitä me ollaan nyt kartoitettu sitten yrittäjäjärjestössä, niin kuin tässä on todettu, ja se todetaan tuolla kaupparekisterilain uudistamista koskevassa luonnoksessa, niin osakeyhtiö ei voi jatkaa liiketoimintaa, jos se on poistettu kaupparekisteristä. No se on tietysti näiden kaikkien vaihtoehtojenkin niin kuin taustalla oleva ajatus. No sitten on määritelty tilanteet, että jos yritys kuitenkin on poistettu sieltä rekisteristä, siis toimiva yritys, ja se haluaa jatkaa liiketoimintaansa, niin silloin vaihtoehtona oikeastaan kaksi. Yrittäjä jää odottamaan tätä uutta lakimuutosta, sen voimaantuloa, ja sen jälkeen sitten hakee sen yhtiön palauttamista sinne kaupparekisteriin. Siellä lakiluonnoksessa puhutaan, että se tulee 1.3. viimeistään voimaan. Mika taisi sanoa, että tammikuussa on hienoa, jos se tulee tammikuussa, koska tietysti kaikki lisäkuukaudet tässä odottelussa on pois siitä yritystoiminnasta. No kakkosvaihtoehto on sitten, että yhtiö puretaan selvitysmenettelyyn kautta ja sitten joudutaan sen jälkeen niin kuin perustamaan kokonaan uusi yritys. Ja tästä purkumenettelystä, joka on niin kuin Mikakin totesi pitkä ja kallis prosessi, niin aiheutuu sitten erilaisia veroseuraamuksia ja pohdintoja sitten työntekijöiden kohtalosta ja muista sopimusasioista. Esimerkiksi työntekijöiden siirtämisestä sitten siihen uuteen perustettavaan yritykseen ja myös sitten ehkä sopimustenkin siirtämisestä sinne. Siihen liittyviä uudelleenjärjestelyitä ja neuvotteluita täytyisi tässä mallissa käydä. No sitten on tietysti tapauksia, että on poistettu se toimiva yritys, mutta syystä tai toisesta niin yritystoimintaa ei kuitenkaan voida tai haluta jatkaa. Ja silloin on sitten vaihtoehtona purkaa yritysselvitysmenettelyn kautta niin kuin tuossa toisessakin. Kun halutaan jatkaa, niin tuo kakkosvaihtoehto, siinä nyt ei vaan sitten perusteta tietenkään sitä uutta yritystä.
Ja yhtiö voidaan myös sitten hakea konkurssi, jos näyttää, että varat eivät riitä tässä vaiheessa, kun halutaan lopettaa, niin velkojen maksuun. Tuossa oli yksi kommentti Mikan puheenvuoron aikana siitä, että pitäisikö osakeyhtiölakia muuttaa niin, että yhtiön selvitys- ja purkamismenettely olisivat nopeampia. Pitäisi. Ja tämä on oikeastaan ihan ilo sanoa, että tuolla oikeusministeriössä on tällä hetkellä oikeus- tai sellainen työryhmä, jossa siis pohditaan osakeyhtiölain muutoksia ja nimenomaan tämä kyseinen asia, eli helpotetaan yhtiön purkamista, niin on siellä mukana muutosten listalla. Vielä mitään tietoa siitä ei tarkemmin ole, että siellä työryhmä työskentelee vasta ja keskustelee vaihtoehtoista ja toimintatavoista, mutta Suomen yrittäjien asiantuntija on myös siellä jäsenenä ja tämä on tärkeä muutos saada aikaiseksi. No, tarkastellaan sitten tätä ykkösvaihtoehtoa, eli mitä sitten, mikä on yrityksen oikeudellinen asema sitten siinä vaiheessa, kun jäädään nyt odottelemaan tätä lakimuutoksen toteutumista. Niin kuin Mika tuossa totesi, niin tällä hetkellä lakia ja moottorikäytäntöä täytyy tulkita niin, että yhtiötä ei tässä vaiheessa voi palauttaa sinne rekisteriin, vaan täytyy jäädä odottelemaan tätä lakimuutosta, joka sitten tämän palauttamisen mahdollistaa. No, tällä odotteluvälillä niin yritystä edustaa tarvittaessa yksi tai useampi edustaja, ja heidät täytyy valita tämmöisessä osakkeenomistajien kokouksessa, josta säädetään osakeyhtiölaissa. Eli edustajat täytyy sitten tarvittaessa tai yksi edustaja sinne valita. No, se on hyvä huomata, että yhtiö ei voi rekisteristä poistamisen jälkeen hankkia uusia oikeuksia tai tehdä sitoumuksia. Ja jos kuitenkin yrittäjä esimerkiksi näin tekee, tilaa vaikka yritystoimintaa varten tietokoneen tai lupaa valmistaa ja toimittaa komponentteja teollisuusyrityksessään tai tilaa tukusta kaupan hyllylle tuotteita, niin yhtiö ei vastaa näistä sitoumuksista, vaan silloin tämä yrittäjä tai ne henkilöt, jotka on tehnyt päätöksen tästä toimista ja toteuttanut sen toimin, niin vastaa siitä tarvittaessa yhteisvastuullisesti. Eli tämä on niin kuin hyvä huomata. No, sitten kuitenkin on poikkeuksia, mitä nämä edustajat voivat kuitenkin tehdä. Ja hakeutuminen konkurssiin tai selvitystilaan on lueteltuja asioita, mitä he saavat tehdä. Ja sitten mikä tärkeintä tässä nyt kuitenkin on kyseessä se, että halutaan jatkaa yritystoimintaa, niin edustajat voivat ryhtyä toimeen, jotka ovat välttämättömiä yhtiön velan maksamiseksi tai omaisuuden arvon säilyttämiseksi. Eli tämmöinen liikkumavara siellä on kuitenkin annettu. Se on kuitenkin fakta, että sopimussuhteet on edelleen rekisteristä poistamisesta huolimatta voimassa. Ne eivät minkään lain mukaan lakkaa olemasta toimimassa. Jos mietitään työsuhteita, jos yrityksellä on työntekijöitä, niin vaikka tässä nyt sitten odotellaan ja toimintaa ei voi jatkaa, niin palkka pitäisi maksaa ja tämä niinku rekisteristä poistaminen ei ole mikään syy sinänsä niinku lopettaa palkanmaksua tai päättää heti työsuhde siinä vaan sitten täytyy mennä normaalien työoikeudellisten normien mukaan. On ehkä hyvä miettiä lomautusta, ehkä joskus joudutaan miettimään irtisanomistakin, jos odotteluaika tuntuu pitkältä tai muuten sille on tämmöinen esimerkiksi taloudellinen peruste. Tai sitten jos esimerkiksi yrittäjällä on useampia muitakin yrityksiä siinä, niin, ja siinä tarvitaan työvoimaa, niin siinä tietenkin voi olla vaihtoehtona se, että neuvotellaan sen yhden tai useamman työntekijän siirtymistä siihen toiseen yritykseen. Ja tietysti jos sitten on tarkoitus myöhemmin perusta yritys, niin neuvottelut sitten siirtymisestä sinne. No, tämä onkin sitten kysymysmerkillä tämä seuraava, että mitä sitten on vanhoja sopimuksia, niiden velvoitteita pitäisi täyttää.
niin missä menee raja, että voidaanko näin tehdä? No tämä on kyllä minusta tapauskohtainen arvioinnin paikka. Jos katsotaan tuolta, että mitä edustajat voivat tehdä tuota ensimmäistä palluraa, niin ainakin kun siellä on kohta välttämättömiä yhtiön velkojen maksamiseksi tehtävät toimet, niin kyllä tätä täytyy tulkita sillä tavalla, että vuokrat ja muut maksut täytyy tällä odotteluajallakin sieltä maksaa. No, sitten on toinen asia, että jos olet esimerkiksi jo ostaa, tai sulla on vaikka verkkokauppa ja asiakas on jo maksanut ja ostanut ne tuotteet, niin voitko sinä lähettää ne asiakkaalle vai et? No minä katsoisin liberaalisti, että kyllä siinä niin kuin sopimus voitaisiin niin kuin täyttää. Tai jos olet kirjanpitäjä ja sulla on valmis kirjanpitoaineisto, joka on tehty asiakkaalle toimeksiantona, niin kyllä senkin niin kuin sinne asiakkaalle pitäisi pystyä huoletta toimittamaan. Mutta ei tämä ole itsestään selvä kysymys sitten, että jos esimerkiksi olet sopinut, että valmistat teollisuudessa komponentteja asiakkaalle, se on vanha sopimus, sinut on poistettu rekisteristä, mutta sitten niiden komponenttien valmistaminen edellyttää vaikka jonkun raaka-aineen ostamista ja sitten niiden komponenttien valmistamista, niin kyllä tässä ollaan kyllä jo todella harmalla alueella, enkä lähtisi suosittelemaan näin merkittävää toimintaa. No sitten on hyvä huomata, että yhtiön puolesta tehdyistä toimista on kuitenkin sitten tehtävä merkinnät kirjanpitoon ihan normaalilla tavalla. No sitten veroseuraamukset. Sä taisi Marjo jo tuohon chattiin laittaakin kysymyksen, eihän se yritys sinänsä purkaudu ja varoja sieltä voi lähteä jakamaan, jos vai sillä, että yritys on poistettu rekisteristä. Näin on. Viranomaisaloitteinen rekisterin poistaminen ei tosiaankaan johda sen osakeyhtiön päättymiseen, purkautumiseen, vaan se edellyttää sen lisäksi vielä tätä selvittelymenettelyä ja sitten lopputilitystä. Ja yhtiöiden varoja ei tietenkään vaan tämän rekisterin poistamisen vuoksi saa lähteä ilman tätä selvitysmenettelyä jakamaan. Siinä ollaan sitten todella väärällä polulla, jos näin on tehty tai ollaan tekemässä. Tilanteesta ei aiheutune veroseuraamuksia. Näin on pakko tulkita, koska meillä ei parempaakaan tietoa ole. Tässä kaupparekisterilakiluonnoksen perusteluissa lukee kryptisesti, mä olen tuohon kirjannutkin auki, että on mahdollista, että pelkkä rekisteristä poistaminen aiheuttaisi veroseuraamuksia tai veroliitännäisiä seuraamuksia. Mutta toisaalla kohdassa sitten lukee, että koska tämä tilanne on näin epäselvä ja on tarkoitus, että yritys kuitenkin tämän rekisterin palauttamisen jälkeen jatkaa toimintaansa, niin lainsäädäntöä pitäisi tulkita mahdollisuuksien mukaan, että niin kuin yrittäjälle tulisi mahdollisimman vähän harmia ja seuraamuksia sitten näistä tulkinnoista. Aika kryptistä, ei oikein mitään suoraan sanottua, mutta näillä vähillä tiedoilla niin meidän tulkinta on nyt yleisellä tasolla. Tuo tietysti on aina yksittäisiä tapauksia, missä varmasti voidaan argumentoida toiseen suuntaan. No se oli se ensimmäinen vaihtoehto. Sitten tämä toinen vaihtoehto on tämä selvitysmenettely ja sen kautta yhtiön purkaminen. Kun todettua, se on monivaiheinen, pitkä, vähintään 5 kuukautta kestävä prosessi ja kalliskin. Totta kai menee niin kuin kustannuksia noihin eri toimenpiteisiin, mitä selvitysmenettely edellyttää, mutta jos siihen palkkaa vielä juristin, niin mulla on ainakin muutama juristi todennut, että alle 10 000 heillä he tämmöistä selvitysmenettelyä yrityksen asiamiehenä hoitamaan. Eli siitäkin sitten kyllä kustannuksia aiheutuu, jos sitten juristi siihen palkkaa. No sitten tämä selvitysmenettely on käyty läpi, niin sitten vasta yrityksen toiminta loppuu.
myös sopimussuhteet ja työsuhteet täytyy asianmukaisesti sitten irtisanoa tai järjestellä uudestaan. Niin kuin tietysti aina, kun yritystoiminta loppuu. Normaalit toimenpiteet. Veroseuraamuksista yhtiön purkamismenettelynä siinäkään nyt ei voida sanoa, eikä olla lähettykään ohjeistaan yleisesti, että nämä ovat aina veroseuraamuksia. Eikä tässä hallituksen esitysluonnoksissakaan oteta siihen tarkkaa kantaa, koska se on hirveän yksittäistapauskohtaista, mitkä ne veroseuraamukset on. Ja sinne vaikuttaa yhtiön varallisuusvaraukset ja tappiot. Ja se voidaan yleisesti sanoa, että ihan normaalia, että sitten yhtiön päättäminen purkamalla niin johtaa erilaisiin veroseuraamuksiin sekä yhtiölle kuin että osakkaille ja koskee mahdollisesti myös eri verolajeja. Mutta tätä ei tosiaankaan ole sen kummemmin ohjeistettu kuin tämä tapauskohtaista. No miten me nyt sitten neuvomme jäseniämme, jos he haluavat jatkaa yritystoimintaa näistä kahdesta vaihtoehdosta? Olemme selvästi valinneet, että neuvomme odottamaan kaupparekisterilain muutosta, koska tuo purkamismenettely sinänsä ja uuden yrityksen perustaminen on hyvin pitkä ja kallis prosessi. Ja kun se on niin pitkä prosessi, niin todennäköistä on, että niin kuin nopeammin pääset jatkamaan ihan odottamalla ja sitten palauttamalla yritys sitten sinne kaupparekisteriin. No tietysti neuvomme, että tätä omaisuutta ei pidä mennä tietenkään tässä odotteluajassa jakamaan. Nyt kun odotellaan lakimuutosta, niin syytä tarkistaa, että tilinpäätöstiedot ovat niin kunnossa, että ne voi sitten heti sinne toimittaa. En tiedä, ottaako PRH niitä jo vastaan vai ottaako se ehkä Mika, jos on langoilla, niin voi kommentoida vai voiko niitä toimittaa sitten vasta kun lakimuutos astuu voimaan. Jos on työntekijöitä, niin kuin tuossa aikaisemmin todennut, niin pitää pohtia esimerkiksi niitä lomautuksia tai muita järjestelyitä. Vuokrat ja muut tämmöiset sitoumukset tulee maksaa, uudelleen neuvotella tai irtisanoa. Niitä ei tietenkään voi jättää luonnollisestikaan maksamatta. Ja uusia sopimuksia ei pidä tehdä ainakaan, ellei yrittää tiedosta selvästi, että se johtaa hänen henkilökohtaiseen vastuunsa niistä sopimusvelvoitteista. Tietenkin sitten, jos yhtiö sitten jatkaa toimintaa palauttamisen jälkeen, niin tämä tilanne varmaan nopeasti sitten korjaantuu, varsinkin jos siellä uusien sopimuksen täyttämisessä ei ilmene mitään häiriöitä. Ja vanhojen sopimusten osalta tietenkin täytyy nyt arvioida, että mitä niille täytyy tehdä. Täytyykö esimerkiksi neuvotella lisäaikaa, jos on luvannut toimittaa jonkun isomman erän, eikä nyt pysty sitä valmistamaan ja toimittamaan, kun on tämä odotusaika, niin pystyisikö sitten mahdollisesti siirtämään sitä toimitusaikaa tuonne maksi, tai pitäisikö muun tyyppisiä järjestelyitä sitten tehdä. Et kyllä tässä paljon harmia nyt on tietenkin aiheutunut näille yrityksille, jotka kaupparekisteristä on poistettu, nimenomaan kun on yrityksestä kyse, joka jatkaa ja haluaa jatkaa toimintaansa. No tuossa oli nuo meidän arviot ja neuvot. Yhdellä slaidilla vielä tästä kaupparekisterilakia koskevasta muutoksesta. En lähde sitä nyt tässä avaamaan enempää, kun Mika sen jo ansiokkaasti teki. Tulemme jättämään asiasta lausunnon määräpäivään mennessä. Määräpäivä taisi olla tuossa ensi viikon puolella. Tässä vaiheessa olemme kuitenkin arvioineet, että lakimuutos on kannatettava ja yritysten näkökulmastakin kohtuullinen siinä määrin, että vaikka nyt tästä sitten palauttamisesta yrityksellä tulee erinäisiä maksuja, niin jotka on sitten joitain satasia euroja, niin se on kuitenkin kohtuullista siihen nähden, kun tässä kuitenkin viranomainen joutuu tekemään työtä ja lähtökohtaisesti yrityksellä olisi pitänyt ne sitten tilinpäätöstiedot sinne kaupparekisteriin toimittaa niin kuin lain mukaan, että kokonaisarvioiden näkökulmasta tilanne tulee olemaan kohtuullinen. Se toiminimisuoja, sitäkin on arvioitu siinä kaupparekisterilakiesityksessä, mutta ei ole niin kuin ehdotettu mitään muutoksia siihen. Se on semmoinen asia, mitä me vielä pohditaan, koska vaikka teoreettisesti pieni mahdollisuus on,
että yritys menettää sitten sen toiminimisuojan tässä sitten odotusaikana, niin periaatteellisesti se on aika tärkeä ja merkittävä asia, mutta siitä oikeastaan en tässä vaiheessa osaa sanoa enempää, että mitä tulemme siihen ottamaan kantaa. Mutta hei, tässä oli minun alustukseni. Kiitos kovasti ja mielelläni vastaan kysymyksiin. No niin, kiitos Tiina. Täällä oli kiinnostava kysymys. Millaiset yritykset tilastollisesti ovat tämän asian kanssa olleet ongelmissa? Ei varmaan kovin paljon isompia valmistavia ja työllistäviä yrityksiä, jollei kyseessä selkeä tilitoimiston TMS-virhe. No joo, meillä ei ole niin tarkkaa tilastointia siitä, mutta näppituntuma on se, että joo, lähtökohtaisesti pienempiä yrityksiä, mutta on myös sitten semmoisia vähän suurempia, eli semmoisiakin yrityksiä, jotka työllistää. Ja sitten oli yksi konsernin emoyhtiö, eli se olikin sitten mielenkiintoinen seikka, että miten sitten siinä toimitaan. Mutta ohjeet tietenkin oli aika lailla sitten samanlaiset, mitä muillekin, mutta tietysti ne järjestelyt voi olla eri luokkaa vähän isommissa yrityksissä kuin sitten pienemmissä yrityksissä. Joo, oliko Mikalla siellä kommentoitavaa? Joo, kiitos. Olisin kommentoinut vaan siihen, että minulla on se käsitys, että jos yritys on poistettu rekisteristä, niin on merkitty tilinpäätöksiä, kun niin Tiina, että oli kysymys siitä, että jos siinä, kun odotetaan miten sitten lain hallituksen esityksen käy, niin voi. Mä tässä pohdin sitten mielessäni sitä, että siinä saattaa sitten joutua kyllä maksamaan sen käsittelyn maksun, koska siitähän on säädetty siellä asetuksessa, mutta ilman tämän parempaa tietoa sanoisin, että kyllä voi ilmoittaa. Ja toki sitten, jos tuo, minkä mainitsitkin, että jos ottaa sitä yrityksen palauttamista rekisterihakemuksen käsittelyä, niin onhan se yksi steppi siinä sitten ollut. Mutta en ota siihen sen enempää kantaa, mutta että vastaukseni on, että minusta voi ilmoittaa. Kiitos. Kiitos. Täällä oli vielä Mikalle kysymys, että säilyykö Y-tunnus samalla, jos tuo yritys palautetaan kaupparekisteriin? Säilyy samana, koska itse asiassa se on niin, että jos se palautetaan rekisteriin, niin se on nimenomaan se sama yhtiö. Vaikka sitten sieltä olisi se toiminimikin vaihtunut, niin se Y-tunnus yksilöi yrityksen. Ja tässä on pakko vielä mainita tämmöinen Y-tunnuksen ominaispiirre, että se Y-tunnus ei vapaudu edes sillä tavalla, että kun se yritys on purkautunut, eli sitä samaa Y-tunnusta ei anneta koskaan, ainakaan tämän hetken lainsäädännön perusteella, niin kenellekään muulle, että se jää sitten johonkin kyberavaruuteen tai missä se nykyään mahtaisi ollakaan, mutta että joka tapauksessa näin juuri. Eli Y-tunnushan vaihtuu siinä tapauksessa, että yritys sulautuu tai jakautuu johonkin toiseen yritykseen ja sitten liiketoiminta siirtyy sinne ja näin poispäin, mutta että sinällään ainut tilanne, milloin Y-tunnus säilyy, on se, että kun on yksityisestä elinkeinonharjoittajasta kysymys, niin se Y-tunnus on sidottu nimenomaan yksityisen elinkeinonharjoittajan siihen henkilötunnukseen. No siinäkin on sitten varmaan joku poikkeus, milloin se ehkä voi muuttua, mutta se on se pääsääntö. Ja osakeyhtiöllä se nimenomaan yksilöi sen, eli kyllä sama Y-tunnus säilyy ja ei edes ole mahdollista, että se muuttuu. Tai silloin ei ole kysymys enää yrityksen palauttamista rekisteriin, vaan silloin on tapahtunut jotain muuta. Kiitoksia. Joo, osaatko Tiina vielä vastata tähän, että voiko rekisteristä poistetun yritystoiminnan myydä liiketoimintakauppana tai myydä yrityksen omaisuutta? Niin mä jäin miettimään, että sehän on niin kuin kuori, kuori, että se on oikeushenkilö edelleen, mutta kun sitten on taas estetty näiden edustajien toimet, tai ne on hyvin rajoitettuja ne toimet, mitä he voi tehdä tässä rekisteristä poiston jälkeen, niin sanoisin, että ei. Mutta en ole niin kuin sitä sen kummin ehkä pohtinut vaihtoehtona. Tarvittaessa sitten yksittäisessä tapauksessa varmasti täytyy käydä läpi ja tutkia asiaa enemmän. No niin, kiitos kaikille keskustelijoille ja meidän esiintyjille. Ja näihin aiheisiin varmasti vielä palataan myöhemmin tuossa
katsotaan ja seurataan tota lakimuutosta myös täällä yrittäjän talousavun puitteissa. Kiitos tosi paljon kaikille ja hyvää viikon jatkoa.